Taas sitä ollaan venneellä ja mä vähän kävin tuommoista narua ostaa ja sittenkö ei ole oikein yksin pystynyt purjehtiin, kun tuo peräsi ei ole ollut millään kiinni ja mä sitten sain vähän tuolta Facebook-ryhmästä vinkkiä, niin että mä laitan tämmösen narun tähän. Nyt tää kiertää tää venne ja tällä pystyy kääntämään peräsintä vaikka on tällä mastolla. Mennäänpä tänne. Täältä se kiertää maston takaa ja täältä kun kääntelee, niin pystyy ohjaamaan veneitä. Niin pitäisi käydä vähän testaamassa tätä. Tää on vaan tuolla vähän niinkö väliaikaisesti kiinni, mutta tää testata miten tää toimii käytännössä niin jossakin vaiheessa, mutta tänään tuli värkättyä tuommoinen. Ja nyt täällä uskaltaa paremmin tätä yksilötä ajeleen tai oikeastaan purjehtiin, että jos on täällä nostamassa purjeita, niin että se on hankala pitää sitä tuuleen päin. Mutta tämmönen päivitys tällä kertaa. Tähän pitäisi tänne johonkin eteen lisätä lepputteille tai koukkuja. Tuossa saa hyvin tuohon vaijeriin, mutta taas tässä tarvitsisi minusta kans, niin pitäisi tuohon porata joku reijät ja laittaa läpi ruuilla kiinni. Ja olisi se mukava, kun olisi vähän vaikka kaietta tuossa noin. Ainahan sitä olisi kaikkia laitettavaa ja päivitettävää. Mutta tämmönen päivitys tuli tällä kertaa. Minähän taas sijoitin ja ostin tuommoisen tankin torin kautta ja kävin kokeilemassa ja eihän se meni vähän matkaa ja aina sitten sammui ja mä totesin sitten, että eihän tämä pelaa. Ja piti sijoittaa sitten tämmöisen letkuun. Mä huomasin, että tankin päähän pitää olla tämmönen erilainen pää, missä on pienempi tuo reikä. Ja sitten moottorin päähän pitää olla tuonne isompi tuo reikä. Niinkö tuo reikä, missä tuo helmi on. Ne on vähän eri kokoisia. Niin ne on varmaan eri merkkejä, ei ole näistä kokemusta, mutta en mä saanut muuten niitä passaamaan. Ja ei siinä vielä kaikki, kun tuo sai siihen ja toimia ja sitten kokeilin, niin ei sieltä tullut mitään ja laittoin tuon tikun tuonne väliin, että se auki ja tuo jo kokeilin, niin ei sieltä tullut bensaa. Ja sitten ottiin tämä irti, tuossa on tuo reikä. Tää mitta härkkä jotenkin tällainen tuolla alla, niin se sitten tuolta mittaa sen korkeuden, tuo nousee noin. Se oli vähän vinouttaa minusta tuossa. Niin huomasin sitten, kun mä ultraanipesurilla tätä pessin, että mistä se saa ilmaa, niin näkyykö se kameralle, niin tämähän pitkältä matkalla tuossa halaki tämä putki. Mä vähän hiemopaperilla tuosta otin likkaa pois ja niin mä sitten saippua vielä sitä testasin sitten vielä tuossa pesurissa, kun oli vettä ja vairia, niin sehän tuli pitkältä matkaa. No useampi tuossa kohdalla ja tuolla on tuo halakeima. Ja minusta näyttää, että tuo on varmaan jotakin messinkiä tuo putki. Epäilisi. Ei tuo minusta kuparilta näytä. Aluksi mä luulen, että se on kuparia, mutta kun vähän pyyhkäsin kirkkaammaksi, niin eikö tuo ole messingin värinen. Niin sanokapa että miten tuo olisi niin paras korjata.
Mä mietin, että jos sen tuossahan näkyy hyvin tuo halkeama. Niin jos sen niin tinnaamalla korjas, mutta mulla on niin isoa kolovia, että mä saisin tuo lämpimäksi. Pitäisi olla joku pillit. Mutta mä ajattelin, että olisiko se sitten viisaan juottaa jopa. Pitäisi hommata sitten joku pillit ja saada se kunnolla lämpimäksi. Ja siihen pitäisi olla joku juoksutusaine vai mikä siinä on. Ja sitten jotakin materiaa, minkä siihen sulattaisi. Vai menisikö se jollakin pikaliimalla, kestäisikö se bensaa? Millä sitä kannattaisi kokeilla? Siinä on ainakin tuossa ja sitten tuo pitkä halkeama. En tiedä onko tuolla tuommoinen pätkä, onko tuo halaki vai onko siinä vain joku jälki tuolla. Mutta mä ottaisin nuo pari tuosta noita halkeamaa saisi tukittua, niin se saattaisi ruveta pelaamaan. Niin neuvokauppa mua vähän, niin ei viittisi ruveta uutta tankkia ostaa. Niin se olisi mukavampi, kun saisi jotakin korjaamallakin tehtyä. Aina tarvitsisi ostaa kaikkia uutta. Semmonen päivitys. Nyt on taas käymässä tässä veneellä. Ja mulla olisi tarkoitus nyt tämä haalata täältä veestä pois ja ottaa tuohon kärrylle. Sillä mä oon jo ottanut tuosta, kun tää on vähän aikaa ollut, että ei ole käyty, niin purjeet pois ja kävin tänne värkkäämässä tuon ohjausnarun tuohon. Mutta sen, mikä mulla on seuraava projekti tässä, niin se on tuossa maston jalas. Eli tarkoitus olisi saada semmonen tästä, että saisi nätisti yksin pystytettyä tämän masto. Tässä on tää jalaka. Laitanpa vähän kameraa tuohon niin tuossa on tommosia koloja ja tuossa menee tuo tappi ja se on tuossa toisiksi etumaissa kolossa. Tämä nyt katson, niin monet pitää tuossa toisiksi etumaissa. Siinä pystyy säätämään maston varmaan kaltevuutta. Se jotenkin vaikuttaa noihin purjeisiin, mutta minä en ole niin hivistelijä, mutta ainahan sitä pitäisi päästä lujempaan. Vähän se aina on kilpailuhenki. Mutta tähän olisi tarkoitus semmoinen rakentaa, että tämä masto niin kääntyisi tuonne perälle päin. Tämähän puomi otetaan pois. Ja tässä on nämä vaijerit, reunavaijerit, niin ne on maston niin tällä takapuolella. Niin ne pysyy tämä masto pystyssä, kun nämä vaijerit on paikallaan. Ja sitten tuo keulavajeri, niin se maasto pysyy pystyssä. Tuonne menee tuo takavajeri, niin sillä ei ole kuulemma paljon mitään merkitystä. Mutta semmoinen idea tässä on, että tämä masto kaadetaan tuonne takapäin. Otetaan tuo keulavajeri tuolta irti. Sekin olisi tarkoitus siirtää mulla tuonne etumaiseen paikkaan, niin mä saisin sitten tuohon takimaiseen tämän purjeen kiinni. Se tuli silloin laitettua väärän paikkaan. Senkin mä haluaisin siirtää, niin siksi mä halusin käyttää masto alla. Sitten mä halusin, niin kuin noissa muissakin veneissä, niin tuolla päällä on tuonne, en tiedä näkyykö tuonne päin, katsotaanpa tuolta suunnalta, niin säätänpä taas sitä tarkemmaksi. Näkyykö tuolta?
tuossa näkyy, niin tuommoinen tuulen osoite. Nyt ei paljon tuule, mutta se näyttäisi, että miten on nätti käännellä sitä venettä, että miten päin tuule. Mä vaan katson, niin nekin on melko kalliita. Mä en tiedä, olisiko mulla oli semmonen tää on tuossa purjeen ylös laittoi semmosen nauhan, mutta se lähti isolla tuulella irti. Mutta näihin reunavaijereihin pystyisi kans laittaa semmosen niin nauhanpätkän, niin se näyttäisi sitten vähän sitä tuulta. Mutta se mikä mulla oli, niin se ei kestänyt. Tän olla kestävämpi. Mutta tarkoitus olisi semmoinen idea, että tästäkö ruvettaisiin laskemaan tuon mastoa. Toinen ottaisi tuo etuvajeri irti ja toinen ottaisi täältä vasta ja kaataisi niinkö tämä maston tänne taaksepäin. Mutta sehän sitten rupeaa ottaa tämä tuosta melko nopeaa kiinni. Niin tähän pitäisi kehitellä semmonen systeemi, että siinä olisi semmonen sarana. Nyt se tukisi täältä ja se sarana, se pitäisi varmaan tähän laittaa kiinni. Niin, olisiko teillä ideaa tuohon, että miten se tulisi? Toinen vaihtoehto, että siirtäisi vähän tänne takemmas. Ja voi yrittää aina soittaa. Ja tulisi sitten sillä, mutta se kumminkin ottaa sitten tuohon kanteen kiinni. Se pitäisi niin lähteä samalla nousee ylöspäin, se lähtee kääntyy, mutta tavallaan ei se voi kovin paljon nousta, kun sitten ottaa nuo reunaharukset kiinni, se ei lähde sitä tulee, mutta tarkoitus olisi saada niin tuon pyssyn paikallaan, kun se ei pysy paikallaan, kun lähtee kaataan, niin se kohta nousee tuolta tapista irti ja sitten se lähtee irti tuosta kannesta ja sitä ei pidä mikään sitä kiinni. Mutta jos se tuo pysyisi kiinni, niin tuo jaksaisi yhdellä kädellä nostaa, niin se saisi kaettua tänne taakse. Ja sittenhän sen pystyisi ottaa siitä irti ja siirtää tähän keskelle venettä ja tähän sitten semmoiset pukit, että sen mastoon saisi nätisti kiinni ja miksei siinä puomillekin olisi paikka. Niin sitten kun se saisi siihen sillä nätisti, niin tarkoitus olisi saada sillä, että ei tarvitsisi tämmöistä venepaikkaa olla. Niin että pystyt pitämään kärryllä ja sitten pystyisi siinä nostaa yksin tuon maston ja laittaa puomia ja purjeet ja sitten tuolla narupatentilla pystyy nyt ohjaamaan täältä vaan kääntelee, niin se kääntyy. Mutta tämmönen. Mutta nyt mun pitää varmaan lopettaa tää video, kun tästä tulee mittaa ja mulle joku yrittää koko ajan soitella. Tuolta kotua varmaan.